kiitos tästä, että on päässyt puhumaan tästä. Ja tosiaan ajattelin, että vähän ennen kuin lähdetään ihan katsomaan näitä, niin itse omaa taustaa vähän näyttää, että en ole ihan vain tutkija jostakin tullut tekemään, eli olen ihan hoitotyön ammattilainen ollut koko kautta, opiskelija ja työhistoria, ja osaan ehkä katsoa kanssa sitten hoitajan näkökulmasta näitä tutkimuksia ja tuloksia. Ja tosiaan mun tarkoitus oli vähän esitellä tätä ASLA-tutkimusta, eli tätä koettua hoidon laatu asiakkaan näkökulmasta tutkimusta. Ja siinä oli tarkoitus selvittää iäkkäiden ihmisten kokemuksia hoidosta ja laadusta ja palveluista. Ja tällaista tietoahan tarvitaan vanhuspalveluiden arviointiin ja kehittämiseen. Ja tämä on tosiaan yksi osa tätä kehitetään ikäihmisten kotihoitoa ja vahvistetaan kaikenikäisten omaishoitoa kärkihankkeen tiedonkeruuta. Ja tämä tutkimushan tehtiin, tämä tiedonkeruu alkoi 2015 syksyllä ja se jatkui sinne tämän vuoden tammi-helmikuuhun asti. Ja nämä toimintayksiköt, jotka siinä oli mukana, niin heiltä kysyttiin halukkuus jo vuonna 2014 vanhuspalvelulain seurantakyselyn yhteydessä. Ja tässä tutkimuksessa oli vastaajina sekä asiakkaat, omahoitajat ja sitten asiakkaiden omaiset. Ja tähän tutkimukseen, että tiedettiin, ketkä asiakkaat pääsi ja pysty vastaamaan, niin tehtiin tämä CPS-muistitesti, joka on teille kaikille varmasti tuttu. Ja tämä CPS-testi määritti tosiaan tämän asiakkaan osallistumisen. Eli siellä asiakkaat, jotka sai CPS-testistä 0-3, eli muistioireilu oli enintään keskivaikeaa, niin katsottiin, että pystyy vastaamaan itsenäisesti tai avustettuna. Ja heiltä kysyttiin sitten lupa omaisten osallistumiseen. Sitten taas nämä asiakkaat, joilla se muistioireilu oli vakavaa, 4-6 on CPS-pisteiden arvot, niin silloin lähestyttiin suoraan omaista ja katsottiin, että asiakkaiden oli ihan sairauksiensa takia mahdoton vastata itse. Ja sitten omahoitajat arvioivat palveluiden laatua jokaisen oman asiakkaan kohdalta. Ja tähän ASLA-hankkeeseen osallistui 301 toimintayksikköä. Ja kotihoidosta oli 62 yksikköä. Ja sitten 239 oli ympärivuorokautista hoitoa. Ja RAI-yksiköitä oli aika iso osa tästä porukasta. Ja tässä nähdään vähän sitä kokoonpanoa, miten tähän tutkimukseen sitten asiakkaat, omahoitajat ja omaiset vastasi. Eli kotihoidossa ja ympärivuorokautisessa hoidossa suurin piirtein samanlainen määrä oli asiakkaita, jotka tuli tähän mukaan, ja sitten omahoitajia oli pikkusen enemmän tuolla ympärivuorokautisen hoidon puolella. Ja sitten oli omaiset vielä lisänä. Ja nämä tutkimustulokset on enemmänkin, sitten katsotaan asiakkaan ja omahoitajan kokemuksia ja arvioita näistä. Mites monta täällä olijoista on ollut tässä ASLA-tutkimuksessa tekemässä tätä? Nostakaa vaan kättä ylös, niin vähän tietää, että jonkun verran. Että ihan näitä samoja tulee nyt tuloksia sit siitä, mitä olette tehneet suurta työtä siellä. Ja tosiaan asiakkaiden muistioireilu jakautui, eli siellä oli 48% oli kotihoidossa vähän tai ei lainkaan muistioireisia, ja 13 oli ympärivuorokautisen hoidon puolella, ja sitten keskivaikeita oli sitten aika tasapuolisesti kotihoidossa ja ympärivuorokautisessa hoidossa. Ja sitten vaikeita tai erittäin vaikeita, niin on ihan ymmärrettävää, että niitä oli tuolta ympärivuorokautisen hoidon puolelta paljon paljon enemmän kuin kotihoidossa. Ja nämä tutkimustulokset tässä, niin on näistä vähän tai ei lainkaan oireilua tai keskivaikeita. Eli ne on se ryhmä, joka vastasi itsenäisesti tähän. ASLA-tutkimuksessa oli aika monta teemaa. Siellä oli 35 kysymystä ja ne jakautui näiden osioiden ja teemojen alle yksinoloon, ihmissuhteisiin, turvallisuuteen, ruokaan ja päivittäiseen päätöksentekoon ja mahdollisuuksiin aktiivisuuteen. Ja näistä
katsotaan tässä yksinoloa, turvallisuutta ja sitten osallisuutta ja tarpeisiin vastaamista. Kaikkiin ei aika riitä millään, vaikka olisi ihan hieno näyttää kaikkia tuloksia. Ja lähdetään liikkeelle tuosta yksinolosta. Ja siellä kysyttiin sitä, että miten paljon joutuu olemaan yksin, vaikka ei haluaisikaan. Ja siellä kotihoidon asiakkaista joka kolmas ilmaisi joutuvansa olemaan aina tai useimmiten yksin, vaikka ei haluaisi. Ja ympärivuorokautisessa hoidossa iäkkäät ihmiset kokivat yksin jäämistä vähemmän kuin kotona. Mutta sitten kun lähdetään katsomaan näitä sen muistioireilun mukaan ja vähän jakoon kotihoito ja ympärivuorokautinen ihan erikseen, niin täällä nähdään, että sekä asiakkaat että omahoitajat katsoivat, että muistioireilun lisääntyminen lisäsi sitä yksinolon kokemusta. Ja tästä haluan, että katsotte tätä omahoitajien arviota, eli omahoitajat arvioivat asiakkaita enemmän sitä, että asiakkaat joutuisivat olemaan siellä kotona yksin, vaikka sitten ei sitä halukkuutta olisikaan. Ja ympärivuorokautisessa hoidossa asiakkaista lähes viidesosa koki joutuvansa olemaan yksin, vaikka ei haluaisikaan. Ja ympärivuorokautisessa hoidossa iäkkään ihmiset kokivat yksin jäämistä vähemmän kuin kotona, ja kokemus on samanlainen riippumatta muistioireilun tasosta. Mutta tärkeänä on huomata, että omahoitajat arvioivat asiakkailla olevan yksinolokokemuksia vähemmän kuin asiakkaat itse. Sitten katsottiin myös sitä, että miten on halukkuutta uusille ihmissuhteille sekä koti- että ympärivuorokautisessa hoidossa. Eli siellä asiakkaista yli puolet koki, että heidän elämässään olisi vielä tilaa uusille ihmissuhteille. Ja ympärivuorokautisessa hoidossa olevat asiakkaat toivoivat uusia ihmissuhteita hieman kotihoidon asiakkaita enemmän. Ja sitten myös omahoitajat arvioivat, että niin koti- kuin ympärivuorokautisessa hoidossa olevien asiakkaiden elämässä olisi tilaa uusille ihmissuhteille, ja tämä oli riippumatta muistioireilun määrästä. No sitten kun lähdettiin katsoa, että miten on sitten tämän yksinäisyyden kokemuksen kanssa. Sitä onneksi oli näinkin vähän, mutta tämä on otettava vakavasti, mitä täältäkin löytyi. Ja sitä kun lähdetään katsomaan ja purkamaan ensin kotihoidon puolella, niin kotihoidon asiakkaista joka viides koki olevansa yksinäinen. Ja sekä asiakkaat että omahoitajat katsoivat, että muistioireilun lisääntyminen lisäsi yksinäisyyden kokemusta kotihoidossa. Ja ympärivuorokautisessa hoidossa, kuten kotihoidossa, niin asiakkaista se viidesosa koki olevansa yksinäinen. Ja ympärivuorokautisessa hoidossa iäkkäät ihmiset kokivat yksinäisyyden kokemus on samanlainen riippumatta muistioireilun tasosta sekä asiakkaiden että omahoitajien arvioissa. Mutta tässäkin on, että asiakkaat kokivat enemmän sitä yksinäisyyden kokemusta kuin mitä omahoitajat pystyivät sitä arvioimaan. Sitten katsottiin turvallisuusteemaa. Eli sitä, että miten se koetaan turvalliseksi se asuinpaikka. Ja iäkkäiden ihmisten oma turvallisuuden tunne oli korkea riippumatta siitä, asuko kotona tai ympärivuorokautisessa hoidossa. Ja kotihoidossa asiakkaat kokivat pääsääntöisesti sen asuinpaikan turvalliseksi. Ja turvattomuuden tunne oli erityisesti tässä kotihoidon yhteydessä muistioireisiin. Ja kotihoidon vastaajista ne, joilla oli keskivaikeita muistioireita, raportoivat tätä turvattomuutta hieman useammin kuin muistioireuttamat tai vain lievästi muistioireilevat. Ja omahoitajien arvioissa muistioireilun lisääntyminen lisäsi myös sitä turvattomuutta. Ympärivuorokautisessa hoidossa, kun katsotaan,
niin asiakkaan arvioissa muistioireilun lisääntyminen lisäsi sitä turvattomuuden tunnetta. Ja mikä ehkä tässä hämmensi, että omahoitajat arvioivat, että melkein kaikki muistioireiluista riippumatta asiakkaat koki sen asuinpaikan turvalliseksi. Sitten katsottiin avun saamista tarvittaessa, että se, tuleeko apu tarvittaessa nopeasti. Ja iäkkäiden ihmisten luottamus nopeaan avun saamiseen oli korkea, riippumatta siitä, asuuko kotona tai ympärivuorokautisessa hoidossa. Ja entistä heikkokuntoisemmat iäkkäät asuvat nykyään kotona kotihoidon turvin. Ja julkisuudessa onkin ollut paljon keskustelua tästä, että saavatko kotihoidon asiakkaat nopeasti apua sitä tarvitessaan. Niin iäkkäillä ihmisillä ja omahoitajilla on korkea luottamus akuutin avun saantiin. Ja omahoitajilla luottamus nopean avun saantiin on hieman huonompi, mitä enemmän asiakkaalla on muistioireita. Sitten kun katsotaan ympärivuorokautisessa hoidossa, niin on yhtä lailla se korkea luottamus tähän akuutin avun saantiin. Ja täällä näkyy se, että omahoitajilla on korkeampi luottamus siihen, että asiakas saa sen nopean avun, kun sitten taas asiakkaat katsoo muistioireilusta riippumatta, että siinä olisi hieman petrattavaa. Ja viimeisenä teemana, mitä käyn tässä läpi, on tämä osallisuus ja tarpeisiin vastaamisen teema. Ja ensimmäisenä on tämä osallistuminen hoidon suunnitteluun. Ja kotihoidon asiakas osallistuu selvästi enemmän hoitonsa suunnitteluun kuin ympärivuorokautisen hoidon asiakas. Ja kun katsotaan ihan kotihoitoa vain tässä kuvassa, niin kotihoidon asiakkaiden ja omahoitajien arvio mukaan asiakkaan osallistuminen hoidon suunnitteluun väheni muistioireiden lisääntyessä. Ja ympärivuorokautisessa hoidossa asiakkaiden arviot osallistumisesta hoidon suunnitteluun olivat samanlaiset riippumatta sitten muistioireilun määrästä. Ja omahoitajilla sitten tässä arvioissa asiakkaiden osallistuminen hoidon suunnitteluun oli enemmän silloin, kun muistioireilua oli vähän tai ei lainkaan. Sitten katsottiin sitä, että miten saako säännöllisesti ja riittävää tietoa omista hoitotoimista. Valtaosa kotihoidon ja ympärivuorokautisen hoidon vastaajista sai riittävästi tietoa hoidostaan ja kotihoidossa hieman enemmän kuin ympärivuorokautisessa hoidossa. Ja kun tässäkin katsotaan jälleen kotihoitoa ensin, niin kotihoidon asiakkaiden arviot tiedon saamisesta eivät riippunut asiakkaan muistioireilun tasosta. Ja omahoitajien arvion mukaan melkein kaikki asiakkaat, joilla muistioireilua oli vähän tai ei lainkaan, saivat säännöllisesti ja riittävästi tietoa hoitotoimista. Ja ympärivuorokautisessa hoidossa oli samansuuntaiset arviot. Myös niin kuin täällä omahoitajilla kuin kotihoidon omahoitajilla. Ja hieman enemmän muistioireilun lisääntyminen lisäsi kokemuksia siitä, ettei hoitotoimista saanut säännöllisesti tai riittävästi tietoa. Sitten katsottiin vielä sitä, että miten arvioitiin sitä kokemusta ajan riittävyydestä. Ja 3/4 asiakkaasta sekä kotihoidossa että ympärivuorokautisessa hoidossa koki, että hoitajilla oli aina tai useimmin riittävästi aikaa heille. Ja ympärivuorokautisen hoidon hoitajat kokivat hieman kotihoidon hoitajia enemmän ajan riittämättömyyttä. Ja kun katsotaan ihan taas erikseen kotihoitoa,
niin kotihoidon asiakkaiden arvio hoitavan henkilöstön ajan riittävyydestä ei riippunut muistioireiden tasosta. Ja omahoitajat katsoivat, että muistioireiden lisääntyessä asiakas kokisi enemmän hoitavan henkilöstön ajan riittämättömyyttä. Ympärivuorokautisen hoidon asiakkaat sit kokivat, ettei heille ollut riittävästi aikaa, ja sit kriittisimpiä oli asiakkaat, joilla muistioireilua ei ollut tai ne olivat lieviä. Sitten katsottiin myös sitä, miten hoitava henkilöstö ottaa huomioon sen, mistä asiakas pitää ja mistä ei. Ja suurin osa koki, että hoitava henkilöstö otti hyvin huomioon mieltymykset. Ympärivuorokautisessa hoidossa asiakkaat olivat eniten tyytymättömiä heidän mieltymystensä huomiointiin. Ja tämä oli ihan muistioireiden tasosta riippumatta tämä tulos. Ja myös sitä katsottiin, että miten ne hoitajat pysyvät samoina. Ja ympärivuorokautisen hoidon asiakkaista ja omahoitajista valtaosa koki, että hoitavat työntekijät pysyvät aina tai useimmiten samoina. Ja kotihoidon henkilökunnan vaihtuvuutta pitivät sekä asiakkaat että omahoitajat suurempana kuin ympärivuorokautisessa hoidossa. Ja näistä tuloksista johtopäätöksinä voidaan pitää sitä, että asiakkaan ääni kyllä kuuluu. Ja kotihoidossa asiakkaan näkökulmat tunnistetaan ehkä hieman paremmin kuin ympärivuorokautisessa hoidossa, etenkin tämä yksinolo ja yksinäisyyden kokemuksen tunnistaminen. Täällä oli aika hyvänä tuloksena myös nähtiin se, että muistioireiden lisääntyminen lisäsi sitä turvattomuutta ja turvattomuuden tunnetta ja vähensi sitä osallistumista siihen hoidon suunnitteluun. Ja kuitenkin mielenkiintoisena tuloksena näistä koottuna oli, että hoitajan näkemykset oli jopa asiakkaita myönteisempiä siinä, että saiko asiakas tarvittaessa apua nopeasti ja saiko hän säännöllisesti ja riittävästi tietoa hoitotoimista sekä siitä, että onko sitä aikaa riittävästi asiakkaalle. Ja kiitos ja hyvää syksyä kaikille. Kiitoksia, Hanna. Nyt on hyvin aikaa kysymyksille. Ja loistava tilaisuus kysyä, kun on tutkija paikalla. Olkaa hyvä. Tuossa oli tuosta yksinäisyyden kokemuksesta, että se tuolla kotihoidossa niin kun huomataan ehkä paremmin, niin onkohan se sitten niin kun lähtökohtaisesti ehkä voidaan ajatella, että ympärivuorokautisesta eihän siellä kukaan ole yksin, kun on paljon ihmisiä ympärillä ja naapurihuoneessa on joku, että kun jossain kotona. Voihan olla, että sitä ajatellaan näin, mutta kyllähän se yksinäisyyden kokeminen, niin eihän se siihen paikkaan ole sidottuna toisaalta, että vaikka sulla olisi ihmisiä ympärillä, niin välttämättä se kokemus ei ole semmoinen, että hei, että en ole yksinäinen. Se on hirveän yksilöllinen tietysti tuo kokemus. Varmaan sama sitten siellä myös kotona asuessa, että yksin jossain mökissä asuva, niin ei ole yksinäinen välttämättä, vaan voi olla ihan tyytyväinen siihen elämään. Teija, ole hyvä. Joo, kiitos Hanna. Oikeastaan kysyn yleisöltä ihan tällaisen, että nostakaa kädet ylös. Kuinka moni on sitä mieltä, että teillä on niitä yksinäisiä asiakkaita? Eli lähes kaikki. Osaatteko te kertoa, minkälaisia toimintatapoja, käytäntöjä teillä on sitten ratkaista näitä ongelmia? Nyt on hyvä tilaisuus mainostaa hyviä toimintatapoja. No, Miina Salo. Tervehdys kaikille ja ympärivuorokautista tehostettua palveluasumista tässä edustan. Ja oikeastaan sen haluaisin vain sen näkökulman tuoda tähän, että
että hoitajat harvoin pystyy niin kuin korvaan niitä omia läheisiä ihmisiä ja sukulaisia. Ja paljon meillä siellä ympärivuorokautisessa juuri siksi on niitä asukkaana ihmisiä, koska heillä ei ole sitä luonnollista tukiverkostoa eikä niitä läheisiä, että he voisivat olla siellä kotihoidon turvin kotona. Niin siitäkin se yksinäisyyden tunteet voi tietysti johtua. Sama on meillä kanssa, että mä oon kanssa ympärivuorokautisessa ihan Kustaan kartanon monipuolisessa palvelukeskuksessa, niin me koetaan se, että omaisten, että he kokee yksinäisyyttä, kenellä eivät käy omaisia. Että he ei niin kuin sitä paikkaa ja aikaa niin kuin koe yksinäiseksi, vaan se omaisten käymättömyys on se ongelma. Marjo Soinia Vantaan kaupungin asumispalveluyksiköstä, niin kyllä me tämmöisille vanhuksille, joilla ei ole niitä omaisia, ei ole oikeastaan ollenkaan semmoista ketään, joka kävisi siellä, niin yritetään löytää vapaaehtoisista sitten joku sopiva. Ja on tullut ihan semmoisia, että on löytynyt semmoinen säännöllinen kontakti sieltä. Joo, tuohon voisin vaan kommentoida, että sehän onkin tärkeää miettiä, että kenen tehtävänä on niin kuin havaita se yksinäisyys ja sellainen yksinäisyyden tunne ja mitä sitten tehdään. Se ei tarkoita suinkaan sitä, että se julkinen terveydenhuolto niin, ja kotihoidon työntekijät aina sitä pystyy poistamaan. Ja tässä tulikin hyvin, että omaiset on tietysti niitä, joita kaivataan. Mutta just, että onko heillä, niillä työntekijöillä niitä erilaisia toimintatapoja, millä he sitten vastaavat, mutta lähinnä se, että he ovat herkkiä ja havaitsevat sen tarpeen. Ja varmaan teillä on, luulisin, että jossain päin myös on kehitetty erilaisia, että voi kuvayhteyksillä, lynkin kautta, skypellä, näillä teknisillä ratkaisullakin sitten saattaa yhteen. Oliko vielä jotakin hyviä esimerkkejä teillä kertoa, miten saataisiin poistettua yksinäisyyttä? Eli Santaman Kirsi, hei. Tämä nyt ei ole varsinaisesti yksinäisyys, mutta meillä on tapana tuolla Itäkeskuksessa, mä en ole mikään RAI-asiantuntija tosiaankaan, mutta mä tykkään käydä yksikössä ja lähiesimiehen ja tiimin kanssa niitä mittariraportteja, vertailuraportteja siitä. Se DRS hän kertoo vähän sitten siitä tilanteesta ja siihen me yleensä reagoidaan ja sitten mietitään, että kuka meidän monialaisesta tiimistä voisi olla sitten se henkilö, joka voisi tässä kohtaa niin kuin tarkastella sitä asiaa tarkemmin. Et mä ajattelin nyt vaan, kun ollaan tässä RAI-päivillä, että sitä RAIin vertailuraporttia mä ainakin hyödynnän tosi paljon sit siinä, että mä mietin, että mitä kenelle ja kuinka paljon. Kiitos, tuo on ihan hyvä esimerkki. DRS tosiaan masennusasteikko RAIssa ja voi käyttää muun muassa. Varmasti kertoo, että tämä kannattaa lähteä kaivelemaan syitä sitten sieltä, että yksinäisyys varmaan yksi hyvä tai ei hyvä esimerkki, mutta mikä sieltä löytyy. Oliko vielä kysyttävää tästä tai edellisestä? Mä kommentoin vain siihen osallisuuteen, mitä tässä on, että tästä kun nyt on RAI-seminaarista, että kyllähän sieltä RAI-mittaristoista, mikä ei ole itsellekään ihan niin tuttu, niin sieltä pystyy kyllä sitäkin katsomaan sosiaalisen kanssakäymisen kohdalta, että miten hyvin sitten asiakas voi osallistua siihen omaan hoidon suunnitteluun. Jos ei kysymyksiä nyt tule sen enempää, niin ei pidätellä päästä taukoa pitämään tässä. Jatketaan tuossa 20 vaille ohjatulla keskustelulla sitten.